Niin nää on ihan sama levy siellä. Vaadin, että tämä uusi silta puretaan välittömästi. Tämä tällainen uusi digitaalinen tulospalvelu, matkatietokone, asiat, nuorison, jos he tänne saapuvat, heidän tulee omalla sekundaattorillaan ottaa väliajat ja tulosajat ja sitten merkitä ne kynällä ruutupaperiin. Nämä tällaiset digimonumentit ja nämä tämmöiset internetit ja tämmöiset tulospalvelut pilaavat silmät.